Bene. Sinä. Lähdetään urheilemaan. Katos tota. On hyvä. Näyttää. Putilla. Oi! Hyvä minä. Mä oon tässä. Tää on väylä. 11 Tarja Halonen oli eilen keikalla Cafe Carusellissa ja ne oli eturivissä Tarja Halonen katsomassa keikkaa. Totta kai piti ottaa selfie sitten. Mä laitan tähän joku päivä sen kuva. Tarja ja Eismän. Holariväylä erittäin vahvasti. On se. Vaikeus. Ei tahtu uskoa. In high. Oho. Come on. Saa ainakin nostolla. Ei. Pitkä. Mä mut 6 metriä. Noniin. Menisikö Eismän kiekko sisään? Eikö se ole aika lähellä? Pieni skippi vaan. Epäile itseäsi. Mitäs sä vaan? No ei tää nyt olla semmonen mukana. Mun mielestä toi oli mukavampi kuin toi 14 ylämäärä. Hyvä. Hyvä. Ei maistu. Menee. Ei tolppaa. Hyvä.
Nice. Lähteekö äijä koittaa? Mä oon heittänyt yhden videolle. Tähän. Tähän väylä? Joo, sen takia tämän nimi on Aceman. Nice. Se on niinku... Tulisiko uusinta siis? Kiitos. Voihan vähän. Toisaalta. Joo, voit hakea. Meni aika kauan muuten, että meni sisään. Attaksella. Tää oli siinä. Tossa on yksi tapa pelottaa väylä heittämällä ykkösellä sisään. Ihan pitkä. Voi voi. Ihan pitkä. Mä korjasin tää esteen. Annan sulle vähän lisätilaa. Toi! Oi kauheeta. Saa vielä OP. Hyvä! Oho! Mä nostin sitä. Just hyvä, just hyvä. Markkinointityöt ensi vuodelle, että mä oon hemmetin kova pore. Wow! Kova! Mä OB:lla. Rolla. Ajo! Ei oo varmaan autossa. Ei oo. Se on vähän vajaa. Onko tiltti? Oh. Miks? Se on just täyden sen rangella. Ei tota pidemmälle. Okei, selvä. Tää on siitä normipelaajat ei ymmärrä. Sit aina yllättyy, että se perhana se toimii. No, ei toimi. No joo, on se nyt siellä. Se oli ihan ok. Se oli aika hieno. Aika hyvä. Joo. Tässä saa heittää tosi lujaa ylipäänsä. Vitsi ku on hieno. Vau! Wow. Tässä oli kiva tuuli. Ois vaan märitellä. Asui onneksi. Nyt päivä eka hyvä päkkäri. Heitto. Kiitos. Oi! Kato! Siellä ne mopoilijat mopoilee. Huhhuh. Nyt on muuta. Mopomiitin asia. Oli hieno. Plus yksi. No on ollut varaa. Niin teillä on varaa kyllä, joo. Sinne tulee nuotiopaikka, jossa voi sitten grillailla ja chillailla. Seuraavaksi väylälle 17. Hole 17. Spark Lehmon kärki. Tervetuloa Lehmon kärkeen. Melkein näkyy jotain. Meitsi on käynyt voittaa avajaiskisan. Sä oot käynyt totta. Joona Heinänen on muuten voittanut Lehmon kärjen avajaiskisan. Nyt. Avajaiskisa. Nyt on kiinni. Teillä on siis 18 alle tällä hetkellä. Onko? On. Oh.
Ihan vaan tiedoksi. Kaksi väylää vielä. Niin. Ja kaksi iglee. Kaksi iglee. Heti kaksi väylää. Tuli vika par fem. On vai? No, morjens. Moottori sä. Siinä on niin paljon hopeita moottorilla, että jos taipuu sitä. Ai jaa. Mä oon kaataan sieltä varmaan 30 puut. Mä en tiedä, että vähän korkeammat näin. Joo, joo, joo. Toi oli aivan. Ei oo hyvä. Tossa oli kyllä suu ihan ammo se auki, niin haukattiin iso. Toi on se kolme. Se on hyvä. Joo, se on hyvä. Mä oon nää mitattu niinku GP. Niin. Kyllä. Ei mitään. Nosto. Nice. Halo. Onko se vajaa? On. Se on vajaa. Hyvä. Jee. Jee. No niin. Niin totta. Tää on ihan siis aivan liian helppo. Viimeinen väylä noilla supersankareilla on 19 alle tulos. Meillä on 14 alle, eli vähän vaikea saada enää kiinni. Tosiaan Vantaan siemenäkone on väylän sponssi ja tämän kisan sponssi muutenkin. Niin tää on herra Eagle. Eli siitä vaan sitten Eagleä korttiin ja hymyllä kohti kotia. Ei kumminkaan Eagle Mac meidän. Ei. Teit sä haluat... Eli siis... Toi niinku ihan paska. No sä oot, siis tuo on tosi hyvä heitto, koska sä oot ihan keskellä väylä. Mut onks tää niinku midari vai ei? No siis... Midari vaan tuonne kulman taakse vai? Midari ja sit tonne niinku ysseesti vähän menee. Joo, no niin. Tuolta joku. Toi on täkki varmaan, jos ei oo. Ei. No saat siis ihan siis tosi hyvä. Voi olla, että ei niinku tarkkuus ole paras, kun heittää täysiä, mutta... Ei käänny tarpeeksi. Joo, tässä oli vielä alivakaampi. Ooooooo, tule! Joo. Tosi hyvä. On hyvä! Sun rata rikotti. Mäkin rupesin miettimään. Noin! Nice! Selvä. Tohon mä kääntyn. Jaa! Yeah. Täällä menee hyvin! Ihan pitäitä kohta. Ei noin voi tehdä. Ei noin voi tehdä. Neljä iglee. Hieno. Kyllä. Kyllähän siinä niinku muutama igle teillä tuli. Kyllä mekin. Siinä 21. Eli voitti meitä. Voi olla. Just. Voitettiin birdi, mutta erikoiset tavat. Kiitos. Lopputulos. Samuel ja Joona heitti 21 alle. Eli mitä me oltiin 15? Meillä on 15 alle luultavasti.
että ne voitti kaikki, varmasti. Jos joku voittaa teet, niin... Voi jollain mahdollisuus. No en usko kyllä. No niin, mitäs? Ne otti nyt se Eagle, saatko tuon sahaa? Ai... Saadaanko sahaa? Ei. Ei. Mistä lukee niin? Pitää kysyä niiltä, ehkä ne antaa sahaa teille. Toi oli aika laito koska. Se oli laito kyllä. Voi laittaa tonne, pitää laittaa manta tonne varmaan päähän. Neljä Eagleä. Kakkoselle heti paari. Ja yksi missi. Kakkoselle paari, totta. Ei mennyt vielä henkilökohtaisen kotkaenkkojen yli. Vähän. Tervetuloa seuraavan videon pariin ja nähdään taas. Kiitos Juuso kuvaamisesta. Taas kerran. Thank you. Moro.